Huomenta. Sehän on perjantai-aikaista aamua täältä Iisalmesta ja kello on 6.50. Näin aikainen aamu se on ja rahho on nostamassa, kun tuosta Prisma pankkiautomaatista ja nyt pitääkö tuossa nesteellä tankilla ja tästäpä se päivä tuossa lähtee liikenteessä. Nää aikaisin minä yleensä herreen. 6 ja 9 välillä sanotaan näin, että melko usse. Rytmi on muodostunut ihan hyväs. Mulla on aina ollut semmonen, että minä nostan niinku rahaa kätteestä. Sitä pitää olla aina niinku... minä maksan, niin minä maksan aina kätteessä. Minä en tykkää niistä korttihommista, että... vittu nekki kerrat pitää. Muutaman kerran on just se käännyt, kun kortilla on maksat, niin joko se ottaa tuplapeloutuksen. Niin kuin kerran tapaassa kävi. Sinne meni 60 ja sitten joudut sitä 60 sillä oottelemaan. Niin kolmatta viikkoa, että se on takaisin. Niin. Ja muuten niin joskus niin... ja joo, että muitakin kerralta on sillä ollut, että kortti sanoo kasvalla, että ei toimi ja blää blää blää, niin tuota... ja jotain, niin minä tykkään vaan sitä kättäisellä maksusta enemmän. Semmosilla vitun lätyyskällä. En tiedä, onko kellekään muulla tämmöstä samanlaista, että tykkää mieluummin maksaa setelirahalla kuin kortilla. Kiuru vielä, pitääkö mökille, josta minä käyn sille yhdestä paikasta kanssa, niin tavarata. Jotta tavarataan kahtumassa myyntiin. Eilen niin jotkut kyseli sitä just, että kun on nyt tullut niin kirpputorivideotakin niin paljon, että pitäisikö ottaa muutakin, niin, niin siihen minun on vaan vastattava, että kun nämä on niitä minun päivittäisiä rutiineita, että jos minä käyn sillä kirpputorilla, niin silloin minä käyn kirpputorilla ja silloin minä kuvaan sitä kirpputorilla käyntiä, että eihän mulla tämän kummoisempia tähän päivään ole, että tämmöistä touhumistahan se nyt on ja mitä milloinkin on, niin sitähän minä kuvaan aina. Että enhän minä voi mitään muutakaan ruveta siinä kuvaamaan, jos minä että vaikkihan siinä on mitään muuta silloin kuvata. Ehkä, että jotkut ei ehkä uskallakaan tehdä niin kanavalla muutoksia. Mullahan on videot muuttunut ajamita paljonkin. Ja kaikki tyylit ja näin. Ja minä en pelkkä muuttanut niitä, koska minä en pelkkä sitä, että niin kuin multa lähtee kahtojia. On niitä lähtenytkin välillä, mutta minä en jää siihen, että mutta minä en sitä pelkkä, että minä tiedän sitä omaa juttua, niin mitä se on ja mitä minä olen päättänyt tehdä, niin minä en sitä muuttele vua. Joo, ja nyt käyn vaan tuossa pikaisesti kirpputorilla pyörähtämässä ja... sitten pitää käyttää koirat pihalla ja... sen jälkeen lähtee jumballe. Joo, 10 € on sisässä. Ja teittiin potti muhimaa sinne. Vähittäisin 20 ennen kuin nostellaan taas ulos ja tuot. Nyt minä lähden kotona käymään. Koiria käytän puistossa. Oo, tänne ei tullut tavarahakureissua. Mutta nyt mennään postiin. Ja sinne on vissiin nyt se sähkötupakka tullut, niin haetaan se. Ja minä varmaan se unboxaksen tien tähän videoon nyt samman nyt ja sitten viikonlopun aikana tien sitten tarkemman videon siitä tuotteesta. Eli tuosta Kallen kirppykseltä nyt uudemman kerran mulla on henkkarit sinne saatana tipahtanut. Minä jo ihmettelin, että missä ne on, niin joku nainen on sitä lattiota löytänyt. Kun aamulla kävi, niin sinne saatana tipahtanut taskusta. Heti näyttää tipahtua, kun mulla yleensä on tuossa kännykässä just siinä lompakkokoterossa, niin nyt on povitaskussa, niin heti tipahti. Nyt nostin sitten ulos. 31 € on tullut saldoa. Saldo, että se on uomusta kasvanut jo sen verran, niin otettiin mossit pois. No niin. Eli semmonen laite. Suppox Mini ja
Paet Edition. Katsottapas mitä sieltä löytyy. Kirjoja, lippuja ja lappuja. Sen näköistä vehettä. Sieltä löytyy sitten RPA. Pumpulia. Meisseli on siellä. RPA noita rakennustarvikkeita. Siinä on sitten se RPA. Lattaskaapeli. Sitten yksi vaihtovastus. Tuon näköinen vehe. Näppärän kokoinen kyllä kätti. Mutta tätä tutkittaa sitten seuraavalla videolla. Minä teen tästä esittelyvideon viikonlopun aikana. Niin ensin testailen tätä ja sitten ruvetaan tarkemmin tutkimaan sen jälkeen, että minkälainen vehe on. Mutta ei mitään. Tämän päivän pätkät lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.